Hei, mun nimi on Riikka Nieminen. Mä oon Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja ja ehdolla eduskuntavaaleissa. Mä käyn tässä nyt läpi Invalidiliiton eduskuntavaalitavoitteita ja nää on mulle tietenkin tärkeitä. Mä itse kuulun Espoon invalideihin. Mä oon täällä Tikkurilan markkinoilla tosiaan, niin kuin tuolta taustalta varmaan näkyy. Sopivaa työtä kaikille. Mä olin viime syksynä yhdenvertaisuusvaltuutetun tämmöisessä mainoskampanjassa Maanantai kuuluu kaikille, jossa pyrittiin vähentämään näitä ennakkoluuloja vammaisten ihmisten palkkaamiseen. Ja mä myönsinkin jossain radiohaastattelussa, että mä oon itse aikaisemmin kuulunut tähän työnantajana olen toiminut. Siis olen ollut silloin kyllä ehkä ennakkoluuloinen, koska mä en ole tiennyt tästä asiasta niin kuin tarpeeksi. Mutta toki kun se osuu omalle kohdalle, niin nämä asiathan tulee aika selväksi. Ei edes ihan hirveämpiä, vaan sitten niin kuin ajan mittaan. Että tuntuu ehkä, että jollain tapaa sitä tietoakin on ehkä vaikea saada, että minkälaiset on käytännöt ja mitä kaikkia asioita pitää ottaa huomioon. Niin kuin vaikka se, että ei ehkä kannata muuttaa kolmanteen asuinkerrokseen, jos hissi menee rikki. Että pitää vaan niin kuin jotenkin tietää niitä. Niin pitää myös niin kuin tietää monella tavalla sitä, että miten pystyy työllistyyn. Että sekään ei ole ihan niin helppoa, että siinä on ihan erilaisia esteitä kuin normaalisti ihmisille on. Että kun työn saaminen voi olla muutenkin vaikeaa, niin vammaiselle se on vielä vaikeampaa, koska musta tuntuu, että aika monilla esteeksi tulee sellainen asia, että vammaispalvelulain mukaisia taksimatkoja esimerkiksi saa 18 yhdensuuntaista matkaa kuukaudessa. Ja mä oon elänyt sellaista elämää, että se on käytännössä tarkoittanut, että mä oon 9 kertaa kuukaudessa päässyt poistumaan kotoa pois. Nyt mulla on lisäksi myös sähköpyörätuoli, joten mä pääsen nyt paremmin kulkemaan, mutta että se on hirveän rajoittavaa elämää. Ja musta tuntuu, että silloin voi olla vammaisen ihmisen vaikea kuvitella, että olisi jotain työllistymismahdollisuuksia, kun sitä elämää niin kuin sen kodin ulkopuolella voi olla muutenkin niin vähän. Että mun mielestä selkeästi tarvitsisi tarjota enemmän mahdollisuuksia kaikille vammaisille siihen, että pääsee liikkuun kodin ulkopuolella. Se on jo yksi merkittävä askel kohti sitä, että pystyy niin kuin muutenkin kuvittelemaan olevansa siellä. Ja samoin sitten se, että niin kuin tämmöisiä vapaaehtoistöitä pitäisi ja voisi tulla tehdä, että jos esimerkiksi on työtön, niin sitähän ei nykylain mukaan saa tehdä. Ja uskoisin, että tämä perustulo voisi tässä taata semmoista yhdenvertaisuutta kaikille ja mahdollistaa myös sitä, että jos ei vielä pääse suoraan töihin, niin vapaaehtoistyön kautta voi löytää sellaista kokemusta, mikä auttaa sitten siinä, että pääsee sitten sinne töihin. Mutta tämä on vain tietenkin yksi reitti ja ehdottomasti kannatan sitä, että kaikille vammaisille tulee maksaa yhtä paljon palkkaa kuin kelle tahansa muullekin.